Onko politiikka hommaa? Mä joskus kuulin semmoisen määritelmän, että jos et pysty kuvaamaan työtäsi 2 sanalla, niin se menee tuohon kategoriaan. Politiikka menee varmaan sit mun kohdalla sinne rajan pintaan, koska mä keksin 3. Palautetaan lainsäädäntövalta eduskuntaan. Toi on semmoinen teema, mitä mä tuun pitämään esille varmastikin paljon. Ja josta te tuutte kuulemaan paljon, mä koen sen hyvin tärkeänä asiana. Ja samaa mä aion tehdä nyt huomenna. Mä lähden Hämeenlinnaan perussuomalaisten kokoontumisajoihin. Mä oon siellä Suomi 2035 työryhmässä ja aion siellä sitten puhua tästä samasta aiheesta. Kuten sanottua, tuo aihe on tullut hyvin vahvasti aikaisemman työn kautta erityisavustajana. Siinä pääsi aika hyvin näkemään, miten päätösjanat tällä hetkellä syntyy, missä siellä pystyy vaikuttamaan ja missä siellä ei voi vaikuttaa enää, tai sanotaan, että on liian myöhäistä. Ja mun mielestä varsinkin tosiaan ensimmäisen kauden kansanedustajat on tällä hetkellä aika kurjassa asemassa siinä suhteessa, että heillä on kansan antama mandaatti, mutta käytännössä järjestelmä pistää aika paljon vastaan siellä, että niitä omia teemoja saisi sinne esille. Laittakaa kommenttia alas, mitä mieltä olette aiheesta. Kiitos taas.